Ranska on erittäin iso ja atleettinen joukkue, joka pelaa todella taitavaa koripalloa ja yrittää voittaa vastustajan sillä atleettisuudellaan. Nicolas Batum on erittäin atleettinen laituri, joka vetää todella väläyttäviä donkkeja. Meidän pitää voittaa ne joukkueena ja tehdä hyvä joukkuepuolustus niitä vastaan, niin kuin ollaan tehty viime vuosina, ja joukkuehyökkäys. Me ollaan pelattu aika hyvin niitä vastaan viime vuosina.